Moi kaikille ja täällä on 22 Niga. Tätä on Niga Lare Gamer ja tässä on minä. Niga Bogdan Kemppi. Joo. Niin. Okei, joo. Eli joo, tämmöstä me tehdään videota kakasta ja peseilu. Mun kanavalle. Meillä Niin, ai. Ja, Sparta! ja tilatkaa mun kanava, nimi löytyy, ottakas kun mä saan tämän. Ei löydy. Tuolta, descriptionista, bitches. Ei se löydy spawnista. Ja mun paikka. Oi vittu! Saatana. Mä kuitin nevada paska idiootti. Ne vittuun! Kaikki paskaa. Saatana. Vittu lopeta. Vittu. Lopeta. Niin. Tää paska on... Mä tahin... Ai! Saatana. No joo. Tää oli vaan pikku facecam fail vittu. Niin. Mä siis tuhosin ton tietokoneen äsken. Nope. No nyt me lopetetaan tää. Bro, ja tilatkaa mun kanava.